Vittu mä Hau, teen hau, hau. rukkaset kohta. Se on kato, kun yhtään jos autoääntä kuuluu, niin se on hirmu elämä. Mä menen taas tonne. No nyt ei oo artaakaan, et Niin, sinne mä menen vaan. sinne päivystään. Vittu stokki, Arli. Tää on niin ruma. Missä? Tuossa vasemmalla puolella. Meneekö kukaan laittispotti keskustaa? Meneekö? Ei mene. Onko meillä edes vittu laitteita? On, tai 5916 vois mennä siihen, mutta se ajaa ympyrää tossa. Vittu. Ui, Tiger 2. Mut se on ihan oikeesti, niin mä en ihan älyttömästi tosta Tiger 2 tykännyt. Et se oli vähän niinku tukivaunu, vaikka se on heavy. Meinaat. No ei se nytkään ihan järkittävä brawleri ollut verrattuna. Se tuntuu, että se teidän pelityyli muuttuu ihan täysin, kun sä rupesit 7-5 pelaamaan. No tää alkaa vitu hyvin. Afki T34 ja sinne menee vittu kaikkia. No tää ei oo ainakaan, Nutbean ei oo ainakaan kattonut meikäläisen video tästä Lakevillestä. Eikö mulla ei taida olla itse asiassa video Lakevillestä? No, Perkele. ei helvetti, nää tulee kaikki, siis kun It's a trap! tos menee... Teidän täytyy puskea se ihan No vitun niinhän se on lujaa. pakko puskea, mutta en mä nyt mene ensimmäisenä tohon puskeen. Mä rupean täältä rätkii. Vitun ryhmykin saatana ja tohon runkkaan. Mistä vitusta se ampuu? No helvetti, se ampuu, se on noin ylhäällä tuolla, että se ampuu maa pelleistä läpi. Elää hyvä mies. Mä pääsen vittu edes kullallakaan tosta issikutosesta läpi. Eeppistä. Mene nyt 5-8 vittuun siitä oikeesti. Mitä kaveri luulee, että se tekee tuolla vitun tankilla? Täällä olisi pakko puskea, koska niinku, täällä ei ole ketään näillä. No mä lähden helvettiin täältä. Mm. Mä lähden kuule vittuun täältä. Aivan vitu äkki. Ne puskee tosta keskeltä. Ne puskee joka vitun suunnasta. Me hävittiin tää peli. Niinhän mä aina sanoin, että me hävitään tää peli, jos me ei voiteta kaupunkia. It's a trap! Voi kyrpä. No tää T28 pitää meitä täällä paikalla, kun näin suostu menee kukaan tosta yli. Fucking well played, oikeesti voi vittu. No, mä häitä kastahu keskelle. No ei sit oo enää mitään hyötyä. No, selvä. En mä kerkeä noitakaan ampumaan tuonne. Tiedä vaikka mä kerkesin keskelle jotakutaan ampumaan. Ei täällä oo mitään ammuttavaa. Voi että. No ei vittu. Vittu oikeesti. Sitten meillä on joku T34 täällä beississä istuu känkkii täällä. Se on kato pro. Mun kaveri latas peli joskus minuutin kohdalle. Älä nyt vittu pörrää ympäri, kun ammun niitä, mitkä on siellä valoissa. Hyvä. Mut tossa on kyllä semmonen homma, että niin on, jää jumiin tuonne kielekkeelle, no et se on mitään mieltä. Mikäs tässä on? Tähän hengailee. Pitää kivaa. Hyvä 3-4. Tuu pois sieltä. Mä ymmärrän miksi ne ei voi tulla tähän, kun ne joutuu tulee noi tankit tuolta ton aukion läpi. No nyt se käsitti, et hei. Joku ampuu mua. It's a trap! Siinä sulle. Saat säkin sitä ampua 3-4, ei se oo mitenkään. Ei se tahtonut ampua sitä. Ei se oo kiellettyä.
Tossa Satarossanen 3 KV3. Tossa Issi 3 tulee tuolta. Sweet! Älä mene yli. Älä vitu mene yli. En minä mene ainakaan. Mä napsuttelen tässä niin kauan kuin pitää. En mulla kiire minne. Ei, se ois munkin pitänyt jäädä peissiin vaan. Se ois vaan pitänyt. Siinä sulle. Ei jumalauta. Ota siitä vähän defenderipisteet. Kyllä mä vielä. Se puskee itään. Älä ammu! Kulma. Yritä. Tää on ihan helvetin hias maastoa tässä. Anna se T28 menee ensin. Sun vuoro. Toi ei se saa käännettyä tätä paskaansa tossa. It's a trap! Issi 3 tulee vaan huitteeseen tos vitu alapellis läpi. Vali! Noob team. Me kävi niinku tuhoamassa itsensä tuo toinen puoli tuolla. Ihan Niin kävi. uskomatonta. Oi. Persaus. Älä puske siihen, hyvä mies. Kyllä sillä pelti kestää noita vastaan. Joo, kattoo. Joku ampui noista HE keskeltä. Mä en oo varma kumpi se oli 85 vai KV3, taisi olla 85. Mut sieltä lapsahti. Sä pitäis puskea nyt ton 218 läpi. Puske vaan, puske! T28, go. Go. Vittu. Paljonkohan sillä JT:llä on hippaa? Onko se fulleis? JT, full HP. Vittu, silloin varmaan kun 4 tonnia läpsy. It's a trap! Joo, vois tulla nyt toi 218. Me siihen kulmalle sit oikeat puolet ja anna se tracki. Vittu 4-4 turpaaki. It's a trap! Mä otan, että se ampus. Mitä vittua toi tekee toi T28? Mä tiedän. Ei hyvä helvetti. Mitä se tekee? Kun se todennäköisesti ei pääse läpi toi KV3. Me vittu siihen kulmalle ja sidescrapeaat siitä vai tapat sen. Niinku ärsyttää kun perkele. Mitä vittua nää homma? Nyt se 28 lähti tulee sieltä, et hei. Nyt mä tuun. Joo. Turreti poski. Ja siinä. Tuu idiootti sä oot. Hei, jakso tulee. Me käppää. En mä kerkee enää. Mut me saadaan toi, että jos toi 25 pääsee sen taakse, niin tää on selvä peli. Se ampuu vaan ihan saatanan nopeeta. Joo, me siihen ihan reunalle siihen vasemmalle. Tai siihen. Se vois mennä toi. Se on jäänyt ton... Tai sit oot siihen E2 takana. Niin. Miksi se ei mene? Mä tiedän, mut sä voisit kyllä mennä käppää, kun toi 8 keskellä takas. Mut toisaalta sitten, jos sä menet läpille ja nää molemmat kuolee, niin... Sepä siinä on. Sua ennen. Mä en oikein luota siihen, kun toi 25 vittu menis, ei. Mitä helvettiä se tekee oikeesti? Mene, se on perse! Mene! Träkki. Hei, pystykö tää antaa mulkku ees? It's a trap! Mitä se tekee? Älä nyt
vittu mene 25 sinne. Älä vittu se kuole. No ei se kyllä itse asiassa kuole. Vittu toi 8.8 on kyllä kassa. It's a trap! Oi, älä perut me eteen. Kaksi kasia tossa. Voi vittu. Mikä peli? Oli aivan niinku ei jumalauta. Ja siis just se, että kun ei yhtään pystynyt tietää, että mitä noi tekee. Oli kyllä huikee. Eeppinen suorastaan. Vittu tuli miinusta. Otti se 4 tappoa toi Renault. On se kyllä. On se hurja. On se kone. Mulla ei siis mun pitää varmaan hommata, että joku 7 tieri muutaankin, kun ei